seikkailu on taas valmis alkamaan. Lähdetäänpä katsomaan, päästäänkö Kalkkoaivin tie läpi. Tässä on siirtymää semmonen 175 kilsaa alkuun, että päästään sille tielle. Ja käymään kokeile, pääseekö tämmönen amatööri sen läpi. Kuulemma vähän teknistä osuutta on tänään tarjolla siellä Kalkkoaivin tiellä, mutta ei voi tietää, jos ei kokeile. Käy vähän kokeilemassa, miltä näyttää, ja laitetaan siirtymältä jotakin pikkupätkiä tähän alkuun ja käydään sitten ajamassa se tie läpi. Tervetuloa taas uuteen päivään seikkailulle. Pysyhän mukaan. Sitten ei kun me nousi. Ykköstä pesää ja ytkitään. Äsken kävin tankkaamassa tuossa Jouninkaava huoltoasemalla ja nyt on tankissa sen verran polttoainetta, että päästään nyt aika lähelle sinne ja tankataan matkalla varata lisää, ettei lopu penkosta Kalkkoaiviin. Kello on 20 yli 11, kun lähden liikenteeseen ja varmaan tulee semmonen puolen päivän reissu, että paljon mahdollista, että se on yökoon takaisin. Semmoista se on nämä mun seikkailut. No niin, sitten saavutaan Muonioon ja näistä lähdetään kohti Kilpisjärviä. Vielä on pitkä matka. Pankilla pitää käydä jotain vaiheessa, mutta ei vielä, kun 60 kilsaa vasta ajettu, niin siellä ei kannata pankille mennä. Kello on 12. Ja toivottavasti tuolla pohjoisella kuntaa on pankkipaikkoja. Tätä 20 kilsaa mulla näyttää, että Kalkkoaivin teidän pakkaa, niin luulit sillä matkalla jo olevan jonkun pankkipitteen. Tuo on oikeastaan hyvä, jos on vähän lähempänä tää Kalkkoaivin siellä. Siitä. Sait polttoainetta varten, että riittää. Ja siellä näyttää taas projektililta sillä kovaakin tuo. 30 kilsaa on nyt ajettu tänään. Ja siellä on varttivuoden 1. Ja jostakin pitäisi nyt se polttoaine saa ennen kuin lähtee sinne Korseen ajamaan. On 15,5 astetta lämmintä. Tuuleskele, niin tuli tähän jopa kylmä olos. Kunhan tuo pesisajessa ihan niskaan, niin tulee varmasti kylmä olo. Ei oo tietenkään ajoapuolella mitään puoria paikalla, että potterit on ajoapuolella. Kun kesällä kuuluu, että ei herro pukeudutaan sitten. Ja tervetuloa myös tältä studiosta käsin tähän videon pariin. Tuo pikkusen on huonon kuulosta tuo ääni tuossa matka-ajossa, mutta eiköhän se kohta parane, niin eläpäs vielä klikkaile poispäin tästä videosta, vaan katselepas miltä näyttää. Tervetuloa! Nyt on avunut Kare kuvantoon ja mutta sitä sulla huoltoa, se on vähän vappaa. Katsotaan mä löydän kiinni vai mikä siinä tilanne. Polttoainetta sekä kuskille että popolle, jos sain tähän lisää. Mitähän siitä ei rajoittu. No niin, Kareusvaimossa syöty lounas, oli oikein maittava ja monipuolinen lounas siinä. Ja nyt on maha täällä mopolla ja kuskilla. Niin jatketaanpa sitä matkaa, kannattaa etsiä se Kalkkoaivin tie. Tästä pitäisi olla 34 kilsaa sinne matkaan, niin ei ole enää hirveän pitkä matka. Tervetuloa katsomaan tämmöistä videota, jossa ajellaan Kalkkoaivin tie. Lähdetään tuonne päin. Tässä on vissiin kilometrin verran semmoista hyvää tietä ja sitten jatkuu aika kivikkoista. Katsotaanpa päästäänkö perille vai pitääkö tähän uukkari. Tavoitteena on päästä sinne autiotuvalle mutkaan heittämään lenkki, mutta tälle amatöörille ei koskaan pysty lupaamaan liikoja. Tai pystyy he lupaamaan liikoja, mutta kun
tarkoitus on pitääkin niitä lupauksia. Niin ei luvata liikoja. Lähdetäänpä sitä seikkailemaan, miltä siellä näyttää. Ei muuta kuin matka. Hyttysiä on ihan kivasti suut ja silmät päällä. Neljä on nyt trippimittarissa. Ja kello on 10:02. Tervetuloa katselemaan tämmöstä videota, jossa käydään katsomassa Kalkkoaivin autiotupaa. Tässä ollaankin historiallisella tiellä ja alueella ajelemassa. Tähän vasemmalle puolelle tulee vanha lentokenttä. Toisen maailmansodan aikainen lentokenttä. Noin 100 × 100 metriä, eli aika pieni lentokenttä, johon on pystynyt tietynmallisella koneella laskeutumaan ainoastaan. Alkumatka tässä tiessä on tämmöistä aika hyvää kuntoista tietä, vähän savipintainen, mutta rapakkoa löytyy, niin lähdetäänpä seikkailemaan miltä se näyttää ja miten päästään perille ja päästäänkö perille. Tervetuloa taas kyytiin. Saksalaiset on tänne tehnyt Sturmbok-linjan ja se on ollut aika iso tuolla Käsivarren erämaassa tuo linja. On katkaissut tuo ihan koko Käsivarren tuo linjaus, eli tämä on niitä peruja. Vuonna 1944 alettu rakentamaan tuommoinen linja tuonne ja siellä on ollut jopa 10 000 miestä sitten siellä vuoristodivisioonassa. Saksalaisten 7. vuoristodivisioona. Tästä löytyy internetin ihmeellisestä maailmasta historiatietoa, semmonen kuin forgottenfronts.fi. Laitetaanpa se tuohon. Tuommoinen osoite on se. Niin käypä sieltä lukemassa, jos semmonen kiinnostaa sinua. Eli täällä on ihan näkyvillä vieläkin saksalaisten jättämiä romuja ja tavaroita, piikkilankaa löytyy ynnä muuta semmoista, niin annetaan niiden sotahistoriaa tavaroiden olla myös tuolla eikä kuskata niitä kukaan sieltä pois. Täältähän löytyy kivi. Siinä olikin vähän enempi vettä. Tää täällä on vissiin satanut. Rapakot tuossa oli aika syviä, että tässä joutuu niin jalat nostamaan tuosta tapeilta, että jos miettii, että tuo jalakatapin korkeus on varmaan se 20 sentin luokkaa suurin piirtein, tuossa voi olla vähän korkeammallakin, niin sitä vettä oli paikoin yli sen, että semmoinen 20-30 senttiä varmaan oli vettä joissakin kohtiin. Mutta joo, kylläpä sieltä pääsi. Kova pohjainen oli tuo tie. Ainoastaan tietenkin tuommoinen vesikö lilluu tuossa, niin muta ja savi tuossa tekee sitä todella liukkaan tuosta pohjasta, eli niiden kanssa luonnollisesti vähän varovaisemmin, mutta jos mopo vaan pysyy suorassa, niin ei siinä ole mitään hätää. Silloin toki kiviä voi olla siellä vedenpinnan alla ja niitä tässä yritänkin vähän tähystellä aina, että etten mihinkään kiveen törmää ja tuu sitten yllättävää tilannetta. Tuossa oli vähän pohjakosketusta tosiaan. Jysähti tuonne jalustimeen tai katalysaattorin tai pohjapanssariin. Aika syviä rapakoita ollut tähän asti nuo muutamat.
kun ei näe tuonne pohjaa, että minkälaista kiviä siellä on, niin vähän hankalaa sanoa, että mistä kannattaa mennä. Tämä tie on siis sen Sturmbok-linjan huoltotie. Eli se Sturmbok-linja on tullut tästä niin tuohon oikealle puolelle, oikean käen puolelle, tullut tuonne tunturin rinteisiin. Ja tämä on ollut huoltotie sitten sitä varten, joka on tehty sinne. Vähän eri lähteiden mukaan oli noita sotavangit on tätä tehneet. Ja joissain lähteissä oli, että 3000 vankia olisi ollut siellä, mutta ei taida oikeasti todellisuudessa olla ihan niin paljon, että joku 1000-1500 on mahdollisesti se realistinen arvio siitä vankien määrästä. Yleensä ottaen tuolla Lapissa, mitä on ollut sotavankeja, niin he on sitten telotettu, kun niille ei ole ollut käyttöä ja tarvetta, mutta tältä alueelta niin oletettavasti niin ollaan pidetty vangit hyvässä kunnossa ja niitä on päästetty täältä myös pois, eli kaikki vangit eivät ole tänne jääneet, mutta mahdollisesti tuolta maastosta kuitenkin löytyy niitä vankivainajia valitettavasti. Tämähän nousee ihan, täällähän näkyy maisemia, kun vähän kattelee sivuun. ...41,3 nyt. En enää tässä muista paljonko oli alussa. 34 jotakin. Eli 7 kilsaa tultu. Tämä 25 vuoden kesähän oli aika kuivaa. Ja tuossakin oli pitkä kuiva jakso, että ei ollut paljoa satanut, niin vettä oli kuitenkin kertynyt tuonne ja rapakoissa oli syvyyttä. Sitten varsinaisella sadekaudella ja jos sataa paljon vettä, niin silloin voi olla tuo vesimäärä erilainen toki tuolla. En usko nyt, että se nyt mitenkään tuplaantuu se vesimäärä tuolla tiellä, että kyllä se sieltä valuu pois. Ja seuraava kivikko. Täällä näitä kivikkoja piisaa. Ei näissä ole mitään, kunhan ei mene rengas puhki, niin ei ole mitään hätää näitä kyllä. Täällä tulee sitten vähän haastavamman näköinen kivikko. No eihän tämäkään näytä olevan. Kunnes kaajutaan, niin sittenhän se näyttää haastavalta. Joki keksinyt tulla tätä kivikkoa alaspäin. Helppohan se tätä tietä on tuolla joella tulla. Tät purohan tuo otti taas pohjaan kiinni. Pitäis melkein kohta pysähtyä katselematta miltä täällä näyttää, kun eihän tältä kypärän sisältä tullut katsottuako eteenpäin. Tuolla voisi ottaa autopaikka. Nyt lähtee nyt lettikin päälle. Tuossa voisi näyttää hyvältä paikalta. Mennäänpä tältä reunasta.
Tämän näköistä se on minun meno täällä. Eturenkas on ilmaa ja takarenkasa kansi hyvä. Ei se kyllä tuntunutkaan sitä, että se olisi puhennut, mutta ei sitä aina huomaa. Tästä ei kunnolla näy noita tunturimaisemia, mutta ehkä ne näkyy tuolla vähän matkan päässä. Eiköhän me jatketa pikkusen matkaa eteenpäin. Katsotaan, jos tulisi semmonen parempi näköalapaikka. Tuolla päädyssä olevalla kämpällä ei ole sitten matkapuhelinverkkoa, eli kenttiä ollenkaan, eli jos sieltä haluaa yhteyttä ottaa ulkomaailmaan, niin pitää kiivetä siihen lähellä olevalle tunturille. Mutta toisaalta taas sehän olisi vaan parhaimmillaan, että eipähän kukaan häirittisi, jos menisi sinne kämpälle. On kuvan paikka. Noin 10 kilsaa vissiin. Mä en muista paljonko se oli siinä lähtiessä se matka, mutta 44 on nyt mittarissa. Silloin taisi olla 35 jotakin, niin kohta 10 kilsaa. 9 kilsaa ollaan tultu. Siitä vaan yli. Varmaan tämä linja on hyvä. Nyt vähän roiskahti jo jalakoillekin vettä. Ensimmäinen pisara, mikä tuli kengälle. Tai sukaalle asti. Ihan perus pennarit on jalassa. No näkyyhän olevan märätty tuolta pinnasta. Jännä, että se tänne pysyy tänne vesi, vaikka tämä on tämmönen korkeampi paikka. On kai se siistin näköinen. Joo, jatketaan taas matkaa. Pitäis tehdä noroja tuohon viereen, niin pääsis tuo vesi valumaan pois. Tuskin se ei tänne tielle mitään hyvää tekee tommoset isot rapaakot. Näyttää se kun toinenkin mopo menneen tuonne. En tiedä onko tänään, mutta tuoreet jäljet ainakin näyttää olevan.
pohojasta, niin se on aina vähän, jos horjahtaa tuossa ja kaatuu, niin se on tympiä. No ainahan se on tympiä, jos kaatuu, mutta vesiesteessä varsinkin. Nyt on taukopaikka. On siistin näköinen paikka. Verpata lasi vettä tai suullinen vettä ja nautitaan maisemista ja sitten jatketaan taas matka. Ihan siistiltähän tuo tie vaikuttaa. On tuossa enempi tekemistä kuin eilisellä pätkällä. Altan vanhalla postitiellä niin on tuossa vähän enempi tekemistä ja pitää olla tarkempana kuin siellä, että se oli paljon helppomaastoisempi, että jos mietitte, että käytte tämän ajamassa ja tämä menee ihan niin vettä vaan, niin se Altan postitie kyllä menee sitten niin silmät kiinni sen jälkeen, että se on hyvässä kunnossa, se ei siinä ollut, alkumatkassa oli kivikkoa, mutta joo, siitä on eri videolla tarina, niin eipä sekoiteta sitä tähän. Katselepa tämäkin video loppuun, että miten tämä päättyykään. Ei muuta kuin pidetään pikku tauko. Ja tähän tulee toinenkin motori. Morjes! Päivä. Oliko minkälaista maastoa tuossa? Kivikkoista. Joo, niin mä kuulin kanssa, että siellä on kivikkoista. Antoikin hyvään ajo-ohjeen tämä kotarikuski tuossa, että pitää vaan vauhtia yllä, niin kyllä se menee, mutta tämä mopo ei tuota keulaa kevennä yhtään kaasulla, niin sitä vauhtia ei oikeastaan hirveästi pystynyt ainakaan minun ajotajolla pitämään, mutta ehkä jossakin vaiheessa sitten voisi pitääkin, mutta tuo oli ensimmäinen kerta tuolla ja koska mulla on GoPro, niin sehän tekee välillä temppuja, nyt se kadotti äänen. Yleensä se kadottaa kuvan ja äänisäilyn, mutta nyt lähti sitten ääni jostakin syystä hetkeksi ja kohtapa se pallaakin takaisin. Toki siinä nyt ei varmasti mitään menetä. Tässäpä tuleekin uusintana sitten nuo samat äskeiset rapahdat. Ja juuri tuota tarkoitan sillä liukkaalla pohjalla. Toki ajelin vähän liian laajasta, eli se tulee se tien kaltevuus ja mutapinta siinä osakseen. Niin siinä kastui sitten kengät, kun en pystynyt tapelta enää ajamaan, niin kuin jalat ylhäällä ajamaan, vaan joutui laskemaan jalat tapeille. Siinä on kivikkoa pohjoissa, mutta mennään tuosta laajasta. Hitaasti, niin ei löy tuonne pohjaan. Ja se on niin vähän maavarraa tätä mopolta. Pari kertaa jo kopsahtanut pohjaan.
Sturmbok-linja ollut todella vahva puolustusasema johtuen tuosta sen sijainnista. Ja siellä kun se on ollut tunturin rinteillä kaivettuna esimerkiksi kallioon, niin puolustaminen sieltä on ollut todella helppoa. Eli suomalaiset on sitten yrittänyt saksalaisia sieltä häätää pois, mutta huomannutkin, että eipä onnistukaan. Eli sitä linjalta on nähnyt kilometrin päähän. Sitten kun suomalaiset on yrittänyt sinne tulla ajamaan saksalaisia pois, saksalaiset on sitten lopulta toisen maailmansodan päättymisen tiimoilta vetäytynyt itse sieltä pois. Toki en ole mikään historian opettaja, eli minun videossa saattaa tulla väärääkin tietoa, mutta tämmönen on minun käsitys tästä asiasta. Saa kommenttikenttään korjata ihan vapaasti ja kertoa oman näkemyksensä, että miten asiat on oikeasti mennyt, jos on tietoa siellä päässä. Kiitos ja anteeksi, jos annan väärää tietoa, ja ole hyvä, jos satutkin saamaan tästä uutta tietoa, mikä on sinulle ihan uutta. Kattele silti moporeissuvideo loppuun asti, mitä näytti tämä tie ajella. Tarkoitus oli kuvata tosiaan tähän mahdollisimman paljon tätä, eli sitten joku, joka katselee tätä, niin näkee, että minkälainen tie tämä on ajaa, ja pystyy sitten tekemään sitä omat päätelmänsä, että kannattaako käydä itse kokeilemassa. Ja tässäkin on oikein hyvä maastosta, hyvä kulkuista reittiä tällä hetkellä. Ja reitti vaihteli aika paljon tuolla. Oli tämmöistä hyvää pätkää, missä pystyi ajamaan vähän lujempaa tuolla mopolla, ja sitten semmoista pätkää, missä ei oikeasti pystynyt oikeastaan juuri ajamaan tuolla mopolla. Mutta nämä on tämmöisiä rypeämisiä minulta. Tässä jokaisella kilometrillä kun ajelen, niin opin aina uutta toivottavasti, ja jossakin vaiheessa osaan jopa ajaa tuolla vehkeellä sitten. Mutta oppia ikää kaikki sanotaan, ja sitähän tässä nyt tehdäänkin. Kivien kiertelyn opettelua ja mopohallinnan ja painopisteen opettelua myös. Sotilaiden määrässä Suomi on ollut alta vastaajana, kun on yritetty häätää pois. Suomalaisia on ollut noin 1000 miehen vahvuinen ryhmä. Heitä on ollut vastassa 14 000 miehen vahvuinen karaistunut Saksan 7. vuoristodivisioona, eli olettaakin sopii, että silloinpa sinne ei hyökätä nuipaa. Siinähän on kivikkoa. Kerrakseen. Oikein kun on rakkakivi. Onkohan se joku jättiläisen hiekkalaatikko? Tuohan saattaa jättiläiselle näyttää niinku pikku hiekalta nuo kivet. Se saattaa olla jättiläisen pikku hiekkalaatikko. Ja se jatkuu toiselle puolelle. Tässä kohti olikin tämmönen vähän pidempi pätkä tämmöstä mukavaa ajettavaa tietä, jossa ei tarvinnut niinkään paljon kiviä kierrellä. Eli tässä pystyi nyt vähän sen pitämään vauhtia kuitenkin, ja oli oikein miellyttävä pintainen tuo tie ajella. Tuo on kyllä suositus ajelemaan tuota ilman muuta. Oikein mukava osuus oli tuossa.
siistin näköinen. Onpa hieno. Siistin näköistä. Tuolla on se äskeinen auto. En tiedä näkyykö se kamerassa. Mä piirräsin kartta tai kuvaan laitamerkin. Tuolta tuli tuo tie ja nousi tänne ylös. Ja täältä vissiin laskeuttaa sitten alas. En tiedä aletaanko olemaan jo kohta aika lähellä sitä loppupaikkaa, mutta lähdetäpä kahtomaan. Sieltäpä se sitten selviää. Leftikin lähti päälle juttu. Me ollaan kohta 20 kilometriä tultu tää, niin ei tässä enää hirveän pitkästi ole. Siistin näköinen tuo on. Ykkönen meni samalla silmään. Täällä loppumatkassa sitten noustaan aika paljon enempi ja puustoakaan ei enää ole tuossa, eli näköalat alkaa paranemaan huomattavasti sitten täällä päässä. Tämähän meni ihan kivien kiertelyksi. Tää sääli tuolta droneja kuitenkin tuolla laukissa. No joo, tekousy. Ei, kyllä mä sitä oikeesti vähän ajattelen. Mä jotenkin tärkeä sitä ehoitaho. Ja tähän tulee tämmöstä samalla hiasajoa ja teknistä treeniä. Oho, tulee vähän isompa. Mennään mä täältä kautta. Ja vähän tulee jalaka. Ilukin. Enpä täyttää välistä. Oh jee. Näppiä. On kuvan paikka. On siisti. Ajetaanpa tonne loppuun vielä. Mennäänpä tonne perille asti ja nyt ei meillä enää ole hirveä pitkä matka. Mulla on pelottanut renkaat vaan, että jos niitä joutuu täällä paikkomaan, niin se on tympeetä hommaa. Mutta jos pitää, niin sitten pitää. Ei sille voi mitään. Nyt me jatketaan matkaa. 55 on nyt ja taisi olla 35 silloin lähti. 20 kilsaa on tähän tultu. 5 kilsaa about tieralla.
tismalleen tasa. Sehän on tietenkin akusta loppuvirta tuossa röykkyytyksessä jossakin vaiheessa. En tiedä, äsken huomasin vaan, että se on pimienä, niin oli pakko vielä pysähtyä vaihtamaan akku tässä. Elikkä sitten jatketaan tuonne perille. Eihän meillä tässä mihinkään kiirettä ollenkaan. Tässä menee se aika, mikä menee. Ei tämä mikään hirviän hias oo ajaa, että jos tämä on 25 kilsaa, niin mä sanon sitä tunnissa tämän kyllä ajaa varmaan. Kello on nyt 3:04. En muista mihin aikaan lähiä. Ainakin puoli tuntia juteltiin tuossa yhden kanssa. Pysähtynyt muutaman kerran päästä kuvia, niin kyllä siitä saa ottaa 3 varttia ehkä pois. Puoli tuntia ainakin saattaa pois tuota ajasta, mitä nyt on tähän mennessä. Ei tässä joudu edes miettimään paljonko se kello oli lähti, eikä tänne muita. Ois se ollut 2. Hetkinen, mulla on kohta 2 tuntia mennyt tuon tänne ajaa. Oon minä kyllä varmaan sen 3 varttia ainakin on mennyt aikaa pysähdyksiä. No on mikä on, mutta ei tämä kuitenkaan mikään älyttömän hiaa. Totta kai välillä pitää ajaa tälleen 10, 20 näyttää mittari nyt se. Toki ylämähän pääsee oikein sitten, jos on vaikka KTM, niin sillähän pääsee nätisti tänne näkki viikon, että sen muuta on kaatua vaan. Tällä mopolla ja näillä fajoilla mennään tätä vauhtia, mutta ollaan särkemättä itseä. Se on se pääpointti tätä mun homma. Seikkaillaan ja ihmetellään. Siinä otti tappohoitakin. Se on justiinsa niin. Täällä pitäis se tulla vielä... Hyvä, ettei jalanajan on siinä. Tulee sitten tämän kivikon jälkeen kivikkoinen lappu. Tai sitten vähän ylämäen jälkeen tulee kivikkoinen lasku, niin sitten olisi sitten perillä. Jotta ymmärsin oikein. Ainakin tuo kaveri sanoo, että siinä on 2 lyhyttä kivikkoa, että on 1 semmoinen pitempi kivikko, ja sitten se on alla Tuollahan on hienon näköinen järvi. Aivan viimeisen päällä. Ei varmasti kuvasanaa, mutta näyttää tyytyy. Oi. Kyllä se on taas kuvan paikka. Kuvan paikka. Tässä on. Nää on sammutettava tuo laturi, ei sen tarvii ladata. Kun akku on päällä, niin sen ei tarvii enää ladata. On se siistiä homma. On viimeisepä. Tässä vaan mopo vaihtaa vähän erilaiseen vielä. Se oli siisti ne KTM-kääpin, se oli 900, kun se 890 se silloin on KTM:llä. Niin ihan siistin näköinen. Ensin se oli vuosimalli, jopa aika tuoressa oli, siinä oli täysin maailman luistoja, tosiaan vakionopeussäätimet ja semmot. Toki ei sen varmaan pakkari päällä ajaa, kyllä se kaveri. Se oli kyllä ihan ajomiehen näköinen ja noita jälkeenkin välillä olevalla saattaa ihan ajeet. Menty muutakin kuin 90. Vauhti. Onhan se siisti. En tiedä kuuluuko mitään, kun täällä vähän tuuleskelee ja mopoa ääntä, mutta onhan tuo siisti näköinen. Tuonne se autiokappa vissiin tullut. Ehkä. Ja vois olla tuo. Tämän näköistä seutua. Tuolla on se autiokämppä. Tai se näyttäisi vähän sitä, en ole varma. Mennään katsomaan. Siistin näköistä. Näkyy tuolla
Tämmösiä lumihuippujakin. En tiedä, ne taitaa olla Norjan puolella kyllä ne. Pikkusen on tuossa tommoista teknistä osuutta vielä eessä. Ja sitten ollaan perin. Ja muuta kun mä nähdään katsomaan, onko se tuo paikka tuo. Se isähti taas tuohon. Jaha, voitko tuosta välistä? Siinä kun lintu piippaa, tai sitä alkoi tinnittää korvissa, mutta kuuluu sellainen piippaus. On se lintu, ei se oo moposta eikä kamerasta eikä muuta. Joo, tuossahan se lähti lentoon. On siis. Eikö tuolla mahtaa olla auto? Tämä tie mahtaa jatkaa tuonne eteenpäin. Ja on tuolla eetäpäin. Tuolla on jotakin, kyllä on tuolla. En tiedä, onko se. Mennään tän. Jos ei se täältä löydy se autiokämppä, se on tuo. Tuo näyttää kyllä vähän pienemmältä kuin kämppä. Täällähän porokin näkyy. Onko se tuolla se autiokämppä? Kiertääkö se tonne? Tuolla on ihan siistinä paikalla joku rakennus. Voiko sitä kiertää? Silloinhan me mennään sinne. Hienon näköistä. Olisiko tässäkin kuvaan paikka? Eihän niitä tuotettua liikaa. Joo, tuolla se näyttäisi olevan se autiokämppä. Ja sillä näyttäisi olevan hyttysillekin otollista paikkaa. Sanoo, että siellä oli ollut hyttysiä ihan reilut tuolla kuulemma. Tuolla pääpaikalla. Ne oli siellä ennen minua, niin minä en voi niitä häätää sieltä poiskaan oikein. Kyllä tässä lämmin tulee tässä touhuta. Jos joku ajattelee, että kylmää hommaa varmasti, niin kyllä tässä ihan hiki jo. On ihan märkänä ja niin ne on nuo kamppeetkin. Oi. Kamppeetkin on märkänä. Oho. Kyllä se mopo pitäisi olla semmonen, että se ei ota koko ajan maasta kiinni. Mutta sitten se pitäisi olla samalla semmonen kevyt käsitellä ja se saisi olla silloin, että tämmönen kääpiöltä maa. Aina jos on kevyt käsitellä, niin ei mun tarvitse yltää, että oi. Joo, tässähän on vähän haastavampaa kivikkoa. Ympäitä on isoja kiviä nyt. Ottaa pohjasta kiinni, mutta ei voi yli ajaa noita kiviä. Tää. Vääsotti pikkusen. Niis vaan mieli painaa papaata näistä ylitä ja... Mutta sitten kun sitä kaatuu tänne näillä pajoilla, niin se on tyntiä. Oi, sehän oli hyvä. Tää on tonnettaa. Joo, se ei oo katso kauan tytö, se on vähempi sisään auki. Tuossa varmaan täytyy olla. Tää on katso. Niitä kun siinä on vihaisena, häätää pois. Se ei oo kippaa.
täällä on oikeasti kivikkoa. Kuinkahan tympiä täältä tulla pois? Ja tasan 60 on trippimittarissa. Ja kello on 16.15. Menipä aikaa. Menipä kyllä tosi paljon aikaa. Mutta ei mitään, nyt ollaan perillä. Täällä on nyt suklaapatuka tauko ja juo vähän vettä ja pikkusen jos kuivuus hiki takista ja sitten jatketaan. Täällä on ollut joku Sturbock tai joku semmonen saksalaisten linja. Ja tämä voi liittyä täysin siihen tämä kivimuodostelma, että täällä on ilmeisesti tämä ilmasto on semmonen, että nämä säilyy hyvin pitkälle. Eli tämä on todennäköisesti joku saksalaisten bunkkeri. Tai joku semmonen. Kurkataanpa tämmöstä kivikkoa, josta on tullut ajeltua. Katsotaanpa mihin tämä. Elikkä tuonne saa jatkaa matkaa. Katsotaanpa. Mitä täällä näkyykö täällä mitään muuta. No tuolla on tämmönen kivipaasikas, mutta tuota ei ihminen tehnyt. Siellä on aivan kristallinkirkasta vettä. Näkyy tuonne pohjoja. Äkkiseltään kaloja huomaa. Mutta olipahan taas ajoharjoitusta kerrakseen Hondalla ja nyt vähän taukoa ja annetaan hien kuivaa vähän aikaa. Sitten lähdetään ottaa uusi hikipintaa. Joo, täällä on autiokämppä. Mäpä kuvaan sieltäkin vähän sen. Honda on todistetusti läpässyt Kalkkoaivin tien minun ajamana ja täällä on Metsähallituksen autiotupa. Katsotaanpa nähdäänkö sinne mitään sisällä. Ui, tämähän näyttää siistiä. Täällä ei kokenut kelekalla. Täällä on 2 tahtia öljyä ja iso tämmönen porstua tässä. Ja täällä on tämä tuvan puoli. Siellä on tämmönen uuni ja täällä on useammalle sängyt ja tänne on aika paljon jätetty romua. Hyttysmyrkkyä. Itse asiassa taianpa laittaa sitä, kun otan takin pois päältä. No se oli ihan hyvin jätetty. Mutta noahan on jo ruoanlaittovehkeitä, niin periaatteessa jos tänne joku eksyy ja meinaa kun on nälkään, niin se on vaikka riisiä. Puhastaa vettä. Joo, nokipannut on siinä. Ja tämä on siisti näköinen paikka. Täällä voisi ihan hyvin nukkuakin. Aivan hyvin olisi voinut olla yhden yön täälläkin. No, se on nyt myöhäistä, mutta tiedätpä sinä, joka tätä katot, niin tänne voi tulla yötä. Aika hyvän näköisesti on pysynyt täällä paikat. Vanhahan on tuo hirsi varmasti, onko täällä ollut tulipalo joskus. Ainakin Nokia on aika paljon ollut. Onko täällä ollut sitä vähän huonovetoinen uuni. Ja pelikortit on tuonut joku tänne. Voi pelata vaikka korttia. Sehän olisi olla, jos eksyt tänne erämaahan ja
mietit, että miten ihmeessä mä saisin jonkun ihmisen kiinni, niin alapa pelaa pasianssia, niin joku on selän takana neuvomassa. Tuossa on karttaa. Tämä on näköjään vapaa-lupa-alueen kartta, joo. Joo, tämmöistä. Pidetäänpä pikku tauko ja jatketaan sitten matkaa. Onhan tänään aina pitänyt jonkun kirjoittaa jotakin. Moro. Onko sillä hyvä heine? Onko hyvä heine? Täällä ei tarvitse ruohonleikkuria, kun täällä on poro. Eipä mennä lähemmäksi häirittämään sitä. Se on tuossa ihan vieressä. Katsotaan vaan nyt se kaataa ton mopoon tosta lähtis. Ei lähti eri suuntaan.